Eli voimalla saadaan aikaiseksi kiihtyvyyttä. Ja nyt massan merkitys on siinä, että mitä enemmän meillä on massaa, sen enemmän tarvitaan voimaa, jotta saadaan joku tietty kiihtyvyys aikaiseksi. Ja tämä yhteys on se, jota käydään seuraavaksi läpi. Mä esittelen teille nyt yhden tavan, jolla te pystytte muuttamaan minkä tahansa laskun niin statiikan perustasapainolaskuksi. Ja se on hitausvoimaperiaate. Eli otetaan siitä kohta esimerkki. Ja hitausvoimaperiaate näyttää tältä. Eli muistatte statiikan peruskaavat, nehän näytti tältä, että voimien summa vaikkapa x-akselisuunnassa täytyy olla 0. Ja tämän kaavan perusteella tilannehan näyttää tältä, että voimien summa on massa kertaa kiihtyvyys. Tarkoittaa siis suomeksi sitä, että jos meillä on täällä joku vaikka peräkärry ja sitä vedetään jollain voimalla F, siitä aiheutuu joku kiihtyvyys A. Niin nyt täällä on se voimien summa, jos tää on vaikka hevoskärry ja meillä on 4 hevosta vetämässä, niin siellä on 4 hevosen voima täällä summajutussa. Niin nyt tämän lausekkeen mukaan niin tämä kiihtyvyys, joka saadaan aikaiseksi täällä, niin ratkaistaan just näin. Eli juuri tässä tilanteessa siis toi kiihtyvyys A saadaan ratkaistua, kun me summataan kaikki voimat F ja jaetaan ton vaunun massalla, niin me saadaan toi kiihtyvyys ratkaista. Mutta statiikassa niin tasapainoehdothan näytti tältä. Voimien summa täytyy olla 0. Ja nyt mä näytän teille, miten te pystytte muuttaa minkä tahansa tehtävän statiikan tasapainoehdon mukaiseksi tehtäväksi. Ja eikö se ollut niin, että JJ, eli Jan Jansson, oli teille statiikkaa opettanut vai? Niin tämähän on teille helppo juttu. Eli siinä täytyy olla etumerkkien kanssa tosi tarkkana. Eli tässä helposti käy niin, että tulee etumerkkivirhe. Jos tämä olisi A ollutkin toiseen suuntaan, niin olisi pitänyt hoksata laittaa miinusmerkki tonne. Mutta kun me pystytään muuttaa tehtävä sellaiseksi, että se on täsmälleen statiikan tasapainoehtojen mukainen, niin silloin teille ei tule etumerkkiongelmia. Eli etumerkki menee vaan sen mukaan, että ne nuolet, jotka on vaikkapa oikealle, ne on positiivisia, ne nuolet, mitkä on vasemmalle, on negatiivisia. Eli nyt mitä tehdään, kun halutaan käyttää hitausvoimaperiaatetta? Eli muuta kiihtyvyys hitausvoimaksi, se tapahtuu näin. Poistetaan tämä kiihtyvyys, korvataan se hitausvoimalla, joka on täsmälleen vastakkaiseen suuntaan. Ja pistetään se oikeastaan, mä pistän sen, kun faktisesti se olisi siellä painopisteessä, niin laitetaan se tuohon. Ja sen hitausvoiman suuruus on massa kertaa kiihtyvyys. Eli näin yksinkertainen juttu. Poistetaan kiihtyvyys, korvataan hitausvoimalla, jonka suuruus on massa kertaa kiihtyvyys. Tämän jälkeen tehtävä voidaan ratkaista statiikan tasapainoehdoin. Tässä tapauksessa, koska kyseisen kappaleen voimat, eli tämä on nyt se hitausvoima. Tämä on ne 4 hevosta kun vetää. Niin nyt tässä tilanteessa niin statiikan tasapainoehdot, voimien summa x-akselisuunnassa täytyy olla 0. Lähestytään kappaletta vasemmalta. Ensimmäinen voima, joka kappaleeseen kohdistuu x-akselisuunnassa,
hitausvoima massa kertaa kiihtyvyys selvästi negatiiviseen suuntaan. Sitten järjestyksessä seuraava voima on toi summa F. Näiden summa täytyy olla 0, koska kappaleeseen ei muita x-akselisuuntaisia voimia kohdistu. Ratkaistaan tuntematon, eli tässä tapauksessa kiihtyvyys. Jätetään tuntematon kiihtyvyys A yhtälö vasemmalle puolelle, siirretään muut oikealle, jolloin etumerkki vaihtuu. Miinus summa F. Ja samassa yhteydessä jaetaan yhtälön molemmat puolet A:n kertoimella, eli miinus M. Täältä supistuu pois, tänne tulee jakajaksi. Elikkä näin.